No niin, tästä on kohta lähdössä pyöräilemään ja mä nyt mietin vaan, että minkälaisen repun mä otan messiin, kun tää meikäläisen tää vanha reppu, mikä tuli joskus lahjoituksena, tämä pikkureppu, tää on niin pirun pieni, ei tähän mahdu oikeastaan mitään, että jos mä haluaisin ottaa tabletin messiin, niin mä voisin ottaa sen, mutta mä saan video, ton ison järkkärin saisin matkaan sinne. Kun mä ajattelin, että pitäisi pitkästä aikaa taas valokuvaillakin tällä, kun mä en ole tälläkään valokuvaillut oikein mitään tällä. Tällä, ettei tää vaan nurkissa pölyty vaan tämä Nikon 3200 Nikonin järjestelmäkamera Tomrodin, eli tuolla Tomrodin objektilla 300-70 millisellä objektilla. Niin miksi mä en tällaista kuvaisi videoita, tai ei kuvaisi, kun ottais valokuvia taas jossakin vaiheessa, niin tälläkin pitäisi mennä valokuvailemaan pitkästä aikaa, kun sais vaan itsestään irti lähteä valokuvailemaan tällä näin, ottaa koittelemaan valokuvia tälläkin johonkin, ettei vaan pikku pokkarilla pelkästään, kun sinne ei akkua taas tarpeeksi. Mä yritin ladata sitä, ja silti se huutaa punaisella tuolla vieläkin, kun ei se lataa, ei se kerkiä lataa, kun mä unohdin laittaa sen lataukseen, niin se ei oikein tule sitten, se täytyy ottaa varmaan toi virtapankki mukaan, että se lataisi sen akun sitten, että kohta lähtisi pyöräilemään, kello hiipi jo 12 perkele. Se on jo 12, ja mitään ei ole kerännyt tekemään, mä heräsin 10, nyt on 12. Pitäisi lähteä äkkiä pyöräilemään ja saada sitä massaa pois, mutta joo, tekis meni vähän, päästä vähän, retkimään vähän valokuviakin johonkin tonne luontoon, kun on näin mukavaa ilmaa, niin ei sitä vitti sisällä pyöriskellä ja katsella vaan leffoja niin pirusti. Talvella voi sitten leffoja katsella ja muuta liikuntaa sitten ja päästään pilkillekin talvella sitten. Että talvella taas tulee pilkkivideoita aika runsaasti, jos kun aikaa riittää, niin pilkillä käydään aika mahtavasti. Mut joo, mut ei talvesta sen enempää, niin mä ajattelin ottaa tän messiin, jos mä tällä saisin ja tabletinkin mä haluaisin messiin, että mun olisi tablettikin messissä. Mut kun ei vaan mahdu ton pikkukassiin, ei vaan kerta kaikkiaan ei mahdu. Ja sitten jos mä otan liian ison kassin, sit se taas jotkut luulee, että onko mä johonkin reissuun lähdössä, kun mulla on hirveä iso kassi. Onko mä reissuun lähdössä? En tietenkään mihinkään reissuun, kun mulla tarvii olla kuvauskalusto messissä. Se on tää ongelma nyt meikäläisellä. Liian pieni kassi, niin mä en saa kaikkia tavaroita messiin. Niin se on se tämän päivän ongelma meikäläisellä, kun pitää olla kaikki mahdottomat ja mahdolliset messissä. Et jotkut pyörelee vaan, että ne vaan lähtee pyörelee, ja niillä ei ole mitään messissä kuin kännykkä ja juomapullo. Ja vaatteet, pyöräilyvaatteet, kännykkä ja juomapullo. Niin ne lähtee sillä messiin pyöräilemään. Mutta meikäläisellä pitää olla kuvauskalusto messissä, että jos tulee sellainen kohta, että nyt mä voisin ottaa valokuvia, niin mä otan valokuvia. Kännykällä ei saa yhtään mitään. Tällaisella hikisellä kännykällä sellaisia kuvia, jos mä haluan zoomata jonnekin pitkälle, niin mä en pysty zoomaan tällä kännykällä yhtään mitään. Mut joo, tässä vähän mietitään, että minkälaisen kassin mä otan messiin. Millä mennään, mutta itse sen kummempaa, niin kuvauskalustoa katsotaan messiin tässä nyt, että jos mä ottelisin valokuvia. Voisin ottaakin kamerat messiin ja siihen sen kepinkin, valokuvauskepinkin messiin ja kaikki tällaiset, niin katsotaan. Ei tässä mitään muuta, niin mä lähden tästä kohta. Pyöräileen. VT:n kanssa mennään pyöräileen näihin kuvia tunnille.